Chippoite tästä taas terve. Kuvaan teille tämmöstä vähän lyhyempää maideita. Tässä vaan suurin piirtein vartti sitten herännyt. Me ollaan Pikkujoikin kanssa nyt Löpän pihassa. Siellä on paloauto. Me ollaan menossa löytikseen. Palomies Samit on siinä. Niin. Ne meni kauppaan. Ollaan menossa löytikseen. Pitäisköhän sytyttää jotain tuleen, niin. Sitten mä kuvaan sieltä vaan pieniä pätkiä. Tästä on tänään koko sen pätkän, että me säälätään siellä, niin käykää katsomaan Pikkujoikin kanavalta. Se sama video löytyy sieltä. Mutta nähdään siellä. Gang gang. Gang gang. Tämä nyt ostetaan. Mitä me vittu leipäosassa tehdä? Juu. No kun eilen jäi niin päähän, että käytiin koko aika hakemaan niitä panoja. Vitu leipää. Niin kuin kuumia. Gang gang. Jängä. Chippu. Ei kun chippu. Pikkujoikki, mikä on fiilikset? Häh? Mikä on fiilikset? Hyvä. Vois ostaa tästä. Ei. Ei vielä. Kato saadaan vähän potkua tähän. Energiajuomaa, sitä me juodaan täällä nyt. Ja nyt tää heti billimehua. Billimehua. Nähdään siis energiaolostalla. Aika vähän kyllä. Missä ne Edetä. tuli ois ihan kova sana. Oitaan. Ei tää oo ihan. Ei mä tiedä missä ne on ees. Mini ees. Mitään niin. Mini eessä vittu. Mäkin tiedän. Mini eessä mennään nostamaan. Mini eessä. Tuohon kun jalkapäin pysty kävelemään, lyödään niin kovahan kiitää tuolla. Tää on kiva osasta. Kun Niko ei löytänyt Mekistä, niin pitää mennä tuon kauppa 4 kertaa vielä läpi. Ja kun siis Pikkujoikki ei löytänyt Mekistä, niin mennään koko saatanan kauppa läpi. Siellä se juoksee. Tää puolet mun videosta menee siihen, kun me juostaan että kauppaa ympäri. Joo, mä lopetan. Mä pistin tätä pauseen, ettei tää koko video mene tähän. Ja mulla on saanut täältä juoma-osastolle. Mä en testi täällä yhtäkään Mekistä. Ja voi vaan nettiä ajattiin. Ei perkele. Sieltä. Tuo ei. Täällä on paljon paskaa. Hei, täällä on Mekistä. Ihan paska. Nyt saatana syliin tulee. Jos ei löydä, Täällä on niin me Niko, mennään täällä on kaljaa täällä. Me mennään keittämään pontikkaa, että jos ei löydy. Älkää tulko Pikkujoikin kanssa kauppaan. Nyt se punnitte, että kummassa on enemmän, että kumman ostais. Oho, tässä on aika paljon. Tässä on niinku... No näin, se on ihan saman verran. No eiköhän on sanonut kaikki. Ihan pieni. Noniin, ollaan sen kohdalla. Nyt me tultiin Löpästä. Ja kohta lähdetään himaan mennä. No niin, eli me tultiin Löpästä. Tässä on minun lopputuloksen. ES. Mini ES. Mä ostin ES. Mä ostin Mini ES. herkkusipsejä. Mä ostin Mini ES. Nyt pärisee. Mä en oo ikinä maistanut ES, eikä toikaan. Oon mä kerran maistanut. Mutta se oli iso ES. Kaikki muut on ollut jotain Red Bullia tai muuta vastaavaa. Mekistä tai mä oon ES kun kerran juonut, se on ihan paskan Hei, mä makusta. laitan nyt tän kameran silleen pitkäksi. Let's see. Etsi. Mutta laittakaa sitä, että pidänkö mä tätä näin vai ihan lähellä. Sä pidät sen aika kaukana. Ah. Pistäkää teihin kommentteja, pitääkö se noin sitä kameraa, kun se kuvaa. Vai pitääkö sitä niinku, se pitää sitä täällä korkealla. Vai pitääkö se sitä tässä näin, et näkee. Mut joo, me ollaan löpää. Mitä vittua? Mä sanoin, että me ollaan menossa löpää. Tää on niinku maide ja me ollaan menossa nyt löpään näköjään. Mä sanoin äsken niin. Ei kun me ollaan menossa poltunpuistoon. Mennään polttaan sinne. Tupakkaa. Joo. Ei vaan. Mä en voi juosta!
Älkää paskana! Ei voi juosta! Meistä vaikka punaisilla. Niin, vihreät päällä. Punaiset, ei jumalauta, mä oon keskellä tietä. Opsista. Mä oon keskellä tietä ja mulla on vittu punaiset päällä. Niko! Tää on Suomen paskin maide, mitä me tehdään tässä. Ja puhutaan tätä ihan pätkissä, että kuka ei varmasti katsoa, kun me kävellään Poltupuistoon asti, niin me välillä pätkästään ja sitten ollaan taas siellä. Ja puhutaan jotain. Ja puhutaan saipaa tässä näin. Niin kuin tähänkin asti. Että nähdään vähän matkan päässä. No niin, mulla on nyt täällä taas. Pikkusoikki ei vielä kuvaa. Mä oon paskavalo. Yritän mennä tonne vähän pimeämpään. No nyt näkyy vähän paremmin. Jos te munkin katsojat katsotte Zippo-videoita, niin tällä mä kuvaan selfien. Tikulla, jolla se hakkaa mun päähän näköjään. No, ja sit käykää tilaa, oliks se Valtsun nimi, YouTube-kanavan nimi Citrus Boy vai? No te olette, jos kerrotte... Citrus Boy! Tai sitten... Niin, tai sitten kirjoittaa vaan Valtsun 04, niin se löytyy sieltä. Kirjoittaa sen sinne. Mut joo. Nähdään sillalla. No niin, mä otan sillalla nyt ja... Toi pikkusoikki meni kinua skuuttia, että saa heittää vipin sillä. Joo. Kohta päästään tonne Poltunpuiston puolelle. Niin päästään nauttimaan ES:stä ja sipseistä. Meille jäi vielä eurot. Mä en tiedä mitä tehdään sillä. Joo. Vähän taas kohta. Kuvitella kauheasti. Joku pelaa vielä Pokemon Go täällä Poltunpuistossa. Ei mitä helvettiä. Pokemon Go. Mä joskus pelasin sitä, mutta en mä sitä enää vielä. Mitä vittu mä pelasin aika paljon. En mäkään joku jo niinku 247. Pokemon Go on kyllä kiva. Niko nyt pelaa sitä 247 hikimunassa täällä. Niin joo. Tää Suomen pelaa hitu. Growtopiaa. Mikkönen sun 2 Grovi-video oli siinä? Mut sä poistit nää. Kauheita Millä paskaa. kanavalla? Zippo YT. On vai? Ei mun Sulla oli mielestä. 2 Grovi-videoa. Ei mun mielestä oo. Oli. Ei varmaan ollut. Varmaan. Käy vaikka vittu kattoo. Niin nyt sä oot poistanut ne. Sulla on ollut... Siellä kommentteihin alas, onko teidän mielestä ollut? Kattokaa ei. Älä selitä! Kyllä on ollut Älä myös puhu. 2 videoa. Älä puhu poika paskaa. Niin me mennään nyt tonne. Nähdään takoa. Ja täällä taas. Nyt ollaan Poltunpuiston leikkikentällä. Poltunpuiston leikkikentällä. Joo. Nyt Niko, MP tämmöstä. Liukumäki ylös. Niko lähti juoksee ja... Mä en jaksa juosta, joten mä kävelen ylös. Zippo YT. Tulenpas narun perässä. Vittu minä. Ai helvetti. Miksi mä sanoin ai helvetti, kun mua ei ees sattunut? Hoksi vaan tippuu. Aika paskaa. Häh? Korkeimmalla mikä? Korkeimmalla on mikä? Vittu kun päästään paskaa ylös vielä. Dän. No mitä vittua, miltä näyttää? Vielä kysyt saatana, selviiks mä? Me käydään On kohta isossa ässässä. Ai käydään vai? Vähän... Ai me käydään vielä isossa kiasassa. Siellä alkanut Stiilikonsolmissa. Ai niin joo. Mä kuulin noin. No ketä se kiinnostaa? Kato. Niin. Munapillu. Munapillu! Niko haavelee vaan munasta ja pillusta. Möhöveliä. Hyveliä. Mehveliä. Kuvat sä hetken aikaa mua. Pidä tollain tässä asennossa. Pidä tollain noin. Möhöveliä. Ois tuolla. Niko. Joku pikku tsoikkii. En mä vittu oikeeta nimeä kertoa, kerron jo. On vaikka leikata pois.
Mä saan tätäkin editoitua saatana. Ihan väliaikaisesti nämä hiukset päälle, että mä näen paremmin. Koska möhöveliä. Onko se toista ponnaria? Ei oo. Paska! Ois sitä tarvinnut vai? Juu. Mut se ottaa ihan päivin. Joo, ei mun kanavalla tätä ei näytetä. No niin. Venakkaa hetki. Nyt nähdään seuraavan kerran isossa S. No eihän nähdä. Ei kun siis. Nähdään seuraavan kerran stiirikoimissa. Joo. No venakkaa kun mä saan nää pampulaiset päähän. No niin, mä sain nää vitun pampulaani päähän taas. Tää video on kestänyt 10 minuuttia. Kauhea tommonen palamu. Kauhea tommonen palamu. No mä tuon suihkulähde. Ota se kato. Dän. MPES. Ihan hyvä, mutta ei parempaa kuin mäkis. Anna mä maista. Et maista. Homo. Se ei jätä pohja. Joo. Niko. Mikä tunnelma? Pikku Vuore. Noni. Jängän. Hui. Mä nyt istun varmaan puoli tuntia tässä menee sanakki päin vittua, kun joutuu ES. Niin. Istun varmaan tunti 2 tässä tai puoli tuntia. Niin mä vitti kuvata koko aikaa. Mä kuvaan tämmösiä pieniä pätkiä tässä näin. Vaan. Mutta joo, nähdään myöhemmin. Gäng. Vittu mikä tunnelma. Mä ihan kännistä aloin, mä en ottanutkaan mitään. Reko squad. Guys on. Se vähän lujemmalla. Gang. No se oli Bust Boostat, sen takia se kuuluu hiljaa. Ota. Gang. Nähdään taas kohta. Ei muuten nähdä. Gang sauce. Gang. Niko, mikä tunnelma? 5/5. Rolling around with the whatnot. Me and my connects like hotspot. Cling ring, shot rocks. Boom, hot block. You ain't smoking shit, coming like some hot rocks. Are you ready to party? Eyes on me like no fair. Top speed, hitting some. Mä itse pistin vähän musiikkia, niin kuulostaa vähän paremmalta. Jokaisella tuossa tules mun hourengis. Niin kuuma tukka, et polttele otsaa ku kuuma mutka. Mestoilla lokottako, aika hullu pillu. Motherfucking kuuma lutka. Heilu, Tällaista. kuume tukka. Hei, heiluttaa. Ota pikku soikki, menee pistää bilettä. Tuosta pikkutsakista tulee joku strippari vielä. Tsunami. Aina. Jos suuri kynnys vedää kuoripyly, kun tuulipyly pistää vuorihylly, joku tuuli soittaa. Poista näisetkö mun hiukset? Eli kaksaarasee! Kun vedän tuuteen! Mä rupean lopettaa tätä videota, biisi! että tää on liian pitkä. Tykätkää videosta, tilatkaa kanavasta, jos et ole vielä tilannut. Ja muistakaa täältä Pikkutsoikin kanava. Ja kattokaa tää video. Me ollaan kuvattu samana päivänä tää sama video, se tulee vähän myöhemmin, mutta kuvataan samasta asiasta, se kuvaa vähän pidempään kuin minä. Vitun Peppu kriisi. No niin mä rupean lopettamaan. Metsi kiittää, kuittaa, sois moro.